Oikein hyvää päivää ja tervetuloa Onnen arvon palveluun. Tässä ensimmäiseksi käydään katsomassa pieni video ja sitten mennään itse asiaan. Olkaapa hyvä. Kun ostat nyt arvan, voit voittaa yhden jännittävistä voitoista. Esimerkiksi 20 000 euron arvoisen lahjakortin. Voit myös voittaa upean Apple-tuotepaketin, täydellisen mökkiloman, vaikuttavan TV- ja kotiteatteripaketin tai yhden lukuisista ruokakaupan lahjakorteista. Osta arpa nyt ja lähetä viesti arpa numeroon 16499 tai soita ruudulla näkyvään puhelinnumeroon. Heipä hei, täällä ollaan. Ja tosiaan tervetuloa Onnen arvon pariin. Ihan alussa käymme läpi vähän, että mitenkä tämä homma toimii. Eli soittamalla numeroon 0600 02000 saatat päästä tänne lähetykseen. Ja täällä on sitten eläinaiheinen kysymys, mikä ensimmäinen juttu meillä on semmoinen, että etsitään eläintä, jossa yksi kirjain on A. Eli ensimmäinen kirjain on A. Ja jos sattut pääset tänne lähetykseen ja on niin sinulle oikein sitten tuo tulosta, niin sitten kun summa tuohon tulee, niin se sinulle annetaan tuosta noin. Eli hyvin yksinkertaista. Samoin myös arpavoitot kerrotaan heti puhelun yhteydessä. Eli niitä on noin 20 000 kappaletta. Ja tosiaan, jos siinäkin arpa onni suosii, niin sieltä heti voiton nappaat. Ja jos nämä kumpikaan ei sitten onnistu, niin sitten kumminkin tehdään hyvää sitten Reumaliiton hyväksi. Näin yksinkertaisuudessaan tämä on. Ja muista aina, yksi puhelu on yksi arpa ja se kaikki tämä on sinulle siihen mahdollista. Näin, mutta lähdetään tähän ensimmäiseen kilpailuun. Eli eläintä haetaan, missä ensimmäinen kirjain on A, eli yksi A-kirjain. Yhden A-kirjaimen, mikähän semmoinen eläin, ja 20 lähdetään liikkeelle. Oikein hyvää päivää, tänään on 23.1. ja nimipäiviä viettää, että Eine, Eini, Enna ja Enni. Ei muuta kuin onneksi olkoon. Näin, eli eläintä haetaan, missä on yksi A-kirjain. Kukahan meillä on ensimmäinen soittaja täällä? On taas pitkästä aikaa kiva olla täällä teidän kanssa ja katsotaan kuinka paljon soittajia ja kuinka paljon voittajia tänään tulee. Ja tosiaan, soittamalla tuohon alla olevaan numeroon saatat päästä tähän lähetykseen. Ja jos se on niin oikein potkaisee, niin sitten kerrot minulle vaan oikein vastauksen ja 20 euroa on sinun. Tai sitten se arpajaisvoitto, joka kerrotaan heti puhelun yhteydessä. Tai sitten, jos nämä kummatkaan ei sitten natsaa, niin sitten kumminkin me tehdään hyvää. Eli hyvän tekeväisyyttä menee Reumaliiton hyväksi. Ja nyt vaan odottelemaan, kuka se on se ensimmäinen tämän päivän soittaja. Tänään on siis tiistai 23.1. Tervetuloa mukaan. Näin, ja 20 euroa on tuolla nyt kaksi potissa, eli semmoinen lahjakortti siellä olisi nyt saatavilla, ja nyt minä sitten odottelen ensimmäistä soittajaa. Täällä minä otankin jo tussin valmiiksi, kun minä tiedän, että kohta niitä soittajia tulla tupsahtaa tänne. Tänään oli muuten sitten täällä pääkaupunkiseudulla asteita jo 4+, eli kun viikonloppuna olin tuolla kiertueella, niin konserttikiertueella, niin siellä oli 20-25 jopa, kun auto laitoi. Ai nyt on kuulemma 3 astetta. Mun autossa oli 4 astetta, mutta se voi olla, että mun auto on sen verran lämmin, että olisiko 3 astetta. Vähän lauhtuu koko ajan, niin on se ihana, kun oli ne kivoja tietysti pakkasetkin ja näin poispäin, mutta lumisade on vähän sellainen, että kun koirien kanssa. Näin, eli niitä koiria kun ulkoiluttaa, niin se on vähän semmoinen, että kun on kova pakkanen, niin ei ne koiratkaan viedy. No niin, joo. Eli katsotaan vähän, laitetaan tuota mikkiä pikkusen tuolta pieni. Hetki vain. No. No niin. No niin, kuuluu. Hyvä. Näin mennään. Eli eläintä haetaan. A-kirjain. Mikähän eläin olisi semmoinen, missä olisi A-kirjain? Yksi A-kirjain. Tässä odottelin teidän soittoanne. Ja tosiaan soittamalla tuohon alla olevaan numeroon saatat päästä tähän lähetykseen, jos se onni potkaisee. Ja nyt sitten täällä vaan odotellaan tussi kädessä. Joo, pitkästä aikaa kiva on olla täällä. Ja tosiaan noin säävaihtelut on aika kovia tällä hetkellä, että ei koskaan tiedä aamulla kun herää, että minkälainen sää on kyseessä. Näin. Eläintä haetaan. Mikähän eläin olisi, joka alkaisi A-kirjaimella ja siinä olisi yksi A-kirjain? Mulla olisi.
Hei, kuka siellä soittelee? Marja täältä soittelee. No, terve, terve. Mites tiistai-aamu on lähtenyt liikkeelle? Ihan hyvin hansi tässä. Kiva. Ikäinen tosin kotona. Hyvä, eli hyvä. Joo, ja nyt me sitten. Semmonen. Mikähän eläin olisi? Semmonen eläin olisi antilooppi. Antilooppi. Sehän on hieno eläin. Antilooppi. Aivan oikein. Mahtavaa. Tämä oli hieno. Näin. Ja sitten jatket. Antilooppi. Erittäin hyvä. Katsotaan sitä. Pikkusen heijastaa tuossa noin. Näkyisikö se nyt paremmin? Nyt näkyy hyvin. Joo. Eli antilooppi. Hieno. Onneksi olkoon. Sinne lähti ensimmäinen 20 euroa. Ihanaa. Ei mennyt kauan, kun ensimmäinen puhelu tuli. Ja nyt sitten seuraavaa odotellaan. Eli eläintä haetaan, missä on yksi A-kirjain. Mikähän semmonen eläin voisi olla? Ja 20 euroa meillä on tuolla potissa. Eli vielä toistan soittamalla tuohon alla olevaan numeroon. Saatat päästä tänne lähetykseen. Ja jos Onni potkaisee, niin sit kerrot minulle vaan oikean vastauksen. Ja 20 euroa on sinun. Ja meillä onkin seuraava puhelu. Hei, kuka soittaa? Marja. No terve. Hei. Heipä hei. Miten sinne kuuluu? Ihan hyvä. Hyvä, hyvä. Joko keksit eläimen? Joo, semmoinen kuin arosusi. Arosusi. Aha, katos vaan. Täällä tuleekin jänniä. Arosusi. Onneksi olkoon. Sinne lähti taas 20 euroa. Mahtavaa. Onneksi olkoon sinne. Nyt mennään vähän vaikeammaksi, kun tää on niinku, tulee kaksi aata. Näin. Missähän eläimessä olisi kaksi aata? Keksi eläin, joka sisältää kaksi A-kirjainta. Mikähän semmoinen eläin on? Mulle tuli heti yksi mieleen, tuleeko teille? Ahaa, nyt mä pikkusen laitan tuota ääntä tuolla. Testitti, otetaan taas pikkusen. Hetki vain. Otetaan tuosta, katsotaan ihan. Laitetaan tässä vähän. Näin. No niin, onko nyt hyvä? Aivan mahtavaa. Meillä oli vähän äänet tuossa kovilla, mutta ei se mitään. Tälleen kun nopeasti aloittelee, niin sitten ne äänet. Aha, no niin, katsotaan. Katsotaan tuolta. Ihan pieni hetki täällä. Vähän säädellään vielä. Noin. Jokos nyt auttaa siellä. Nonni. Näin. Onkos nyt hyvä? Katsotaan. Kuuluu. Hyvin kuuluu. Anteeksi, tässä vietti, kun se vähän säädellään vielä näitä. Noniin. Ja noin. Eli laittaas. No niin. Ei, täällä on nyt pikkusen. No niin, katsotaan täältä vielä pikkusen säädellään. Anteeksi, vähän säädellään. No niin, nyt olisiko hyvät äänet. Katsotaan. Näin. Eli tosiaan eläintä haetaan, missä on kaksi A-kirjainta. Mikähän semmoinen eläin voisi olla? Jaha, meillä on seuraava arvaostunut henkilö paikalla. Hei, kuka soittaa? No, täällä on Pirjo, moikka. No moi Pirjo, mitäs Pirjolle kuuluu? Ihan hyvä, että flunssasta toipumassa tässä. No hyvä, hyvä, että olet toipumassa. Ne on aika sitkeitä nuo flunssat nykyään. Joo, kyllä. No mutta jos toi 20 vähän lämmittäisi, kerro vaan, missä olisi kaksi A-kirjainta. Sanotaan vaikkapa ahma. Ahma. Oikein. Aivan loistavaa. Sillä lailla näin. Näin sieltä vaan tulee koko ajan oikeita vastauksia. Nyt on jaettu 20 oikein kunnolla. Ja sitten vielä jatketaan. 2A-kirjainta. Missähän eläimessä olisi 2A-kirjainta? Nyt sit vaan. Ei muuta kuin tänne reippaasti soittelemaan numeroon 0600-02000. Ja 2A-kirjainta. Missähän eläimessä voisi olla 2A-kirjainta? Vielä on aika helppoa. Nyt kannattaa soittaa. 20 euroa jo 3,20, eikä yhtään väärää vastausta ole tänne tullut.
Ja tosiaan tuossa alareunassa kulkee noi ohjeet, eli voit seurata sieltä sitten, jos et ole heti alusta ollut mukana, niin kaikki ohjeet kerrotaan tuossa alareunassa. Ja samoin arpajaisvoitot, jotka kerrotaan heti puheluyhteydessä, niitä on tuossa alareunassa. Eli ahaa, meillä on seuraava arvanostanut henkilö paikalla. Hei, kuka soittaa? Heija. No terve. Mitäs kuuluu pitkästä terve. Aikaa? Kiitos, ihan hyvää. Mahtavaa. Ja nyt kuule, 2A-kirjainta. Mikähän eläin se voisi olla? Orava. Orava, näin. Orava. Hienosti teiltä tulee. Onneksi olkoon. Oravahan se siellä. Näin on, onneksi olkoon sinne. 20 euroa lähti sinne. Siellä on kuule antiloppia, arosusi, ahma ja orava. Ja vielä jatketaan 2A-kirjaimella. Kerro minulle vaan, missä eläimessä olisi 2A-kirjainta. Ja sitten, jos onni potkaisee, kun soitat tuohon numeroon ja pääset tänne lähetykseen, niin kerrot vaan oikein vastauksen, niin 20 euroa on sinun. Tai sitten noita arpajaisvoittoja, jotka kerrotaan heti puheluyhteydessä. Ja niitä on liki 20 000 kappaletta. Tossahan niitä menee alareunassa, voit itsekin seurata. Siinä on kodin tekstiilipaketti ja 100 euroa. Ai että, olisi hyvä. Puverparkki aukeaa tuossa joskus huhti-toukokuussa. Sinne on, kuulkaa, ihania rannekkeita. Siellä on mahtavia laitteita. Reppu ja lippis, ei muuta kuin etiäpäin. Lippis päähän ja reppu niskaan ja sinne. Ja meidän kauppalahjakortteja 50 euroa arvon. Niitä tarvitaan. Siellä on hirveästi sisustustarvikkeita. Huiveja, ihania huiveja. Nyt kun on aika viima, niin huivit tekee hyvää. Niitähän on ihan valtavasti, jopa 4000 kappaletta. Sitten hyvä terveys. Nythän aloitti varmaan aika monikin sitten terveen elämäntavan. Se on aina tässä tammikuussa. Ja tosiaan nuo ohjeet tulee tuossa vielä kerrataan ne. Eli 0600 02.
soittaja, joka kertaa heti puheluyhteydessä. Ja niitä on 20 000 kappaletta, valtava määrä. Ihania, ihania arpajaisvoittoja. Niitä onkin lähtenyt maailmalle aika paljon. Samoin myös tuossa on sitten ohjeet. Jos tulit nyt vasta paikalle, niin tuossa alareunassa on ohjeet, mitä sitten noudattaen saatat päästä tosiaan tänne lähetykseen. Nyt vaan odotamme, että kaikki asiat menis kunnolla, ja minä tässä vettä sitten välillä otan. Näin. Kiva olla täällä taas pitkästä aikaa tuurailemassa, mutta sittenhän se tosiaan noin tekniset. Nonni, nyt kuulemma toimii taas äänet. Mahtavaa, mahtavaa. Anteeksi tuosta äskeisestä. Emme tiedä, mitä siellä tapahtui, mutta nyt onkin seuraava soittaja paikalla. Hei, kuka soittaa? No hei, Inkeri täällä. No moi Inkeri, mitä sinne kuuluu? No, kiitos, ihan hyvää. Hyvä. Sataa ja lunta välillä. No niin, se on vähän niin kuin epävakaista tuo sää nyt. Niin. Niin kerrokko mulle kaksi aata. Missähän eläimessä olisi kaksi aata? No vastaus on apina. Apina, joo. Laitetaan se tuonne. Apina. Apinahan se tietysti. Näin. Mahtavaa, onneksi olkoon sinne, ja sitten kuulkaa, napsautetaan se kolmas A. Nyt mennäänkin jo näin vauhilla liikenteeseen. Ihanaa, että saatiin äänet takaisin. Nyt varmaan kuuluu sinnekin, ja nyt päästään sitten kolmella A:lla liikkeelle. Vielä tuolla on tuo 20 euroa. 3 A. Missähän eläimessä voisi olla 3 A:ta? Heti kun tiedät, niin soitat tuohon numeroon, niin sitten saatat päästä tähän lähetykseen. Jos Onni potkaisee, niin sitten kerrot mulle vaan oikein vastauksen, ja 20 euroa on sinun. Nyt ollaan 3 A:ssa jo. Ja kaikki tänään on ollut oikeita vastauksia. Ihan onnittelut kaikille voittajille, ja lisää voittajia tänne vaan soittamalla tuohon numeroon. Jos se Onni potkaisee, niin pääset tähän lähetykseen ja sit kerrot minulle vaan oikein vastauksen. Ihan mahtavaa. Tai sitten arpajaisissa. Voitot, jotka kerrotaan heti puheluyhteydessä, ja niitä on 20 000 kappaletta. Ja tuossa alareunassahan niitä kulkee, eli siellä on valtava määrä. Kaikkea hotellilahjakorttia, kylpylälahjakorttia, velloa, powerparkkia. Ja meidän kauppaa, kodin tekstiiliä. Sillä on valtava määrä kaikkea. Niitä onkin paljon lähtenyt liikenteeseen. Ja vielä kun nuo äänet oli pois, niin vielä kerran. Tänään on siis 23.1. Ja eletään tiistaita. Ja tänään on Eine, Eini, Enna ja Enni nimipäivät. Onneksi olkoon. Näin se vaan menee. Ja lämpöasteitakin tänään oli jo aamusta. Kun taas sitten viikonloppuna oli 20 astetta pakkasta, että kyllä se heittelee. Ei koskaan aamulla tiedä, tarvitseeko niin paljon vaatteita vai vähemmän. Se on vaan katsottava mittarista ja sitten sen mukaan mentävä. Näin se on. Suomalainen talvi on ollut aika rankka tänä talvena. Siellä on ollut aika kiperiäkin pakkasia ympäri Suomea. Ja sitten on taas sitten ihan vettä ja näin poispäin. No, mutta kevättä kohti ollaan kumminkin menossa. Ja nyt siis haetaan eläintä, missä on 3 A-kirjainta. Ekaksi aloitettiin 1 A:lla, ja siitä tuli antiloppi ja arosusi. Sitten 2, siitä tuli ahma ja orava ja apina. Ja nyt on 3. Kukahan on ensimmäinen, joka tietäisi, missä on 3 A-kirjainta? Missä eläimessä olisi 3 A-kirjainta? Mikähän se voisi olla? Me ollaan nyt menty noin vajaa puoli tuntia, ja täällä on 20 jaettu huirmean tahtiin. Välillä vähän teknisiä vaikeuksia, ettei oikein puhelu kuulu, mutta koko ajanhan tämä kilpailu pyörii kumminkin täällä. Kaikki on korjattu, ja nyt mennään eteenpäin. Elikkä eläintä haetaan. Missä on 3 A-kirjainta? Missähän sitä olisi 3 A-kirjainta? Mietipä, mikä olisi semmoinen eläin? Ja tosiaan tuossa alareunassa kulkee noin arpajaisvoitot. Niitä on valtava määrä, ja sieltä voit sitten katsella ja vähän haaveilla, että minkähän arpajaisvoiton minä voittaisin jos. Ja se kerrotaan heti kato puheluyhteydessä. Ja sitten jos tietysti et pääse tänne lähetykseen, etkä saa arpajaisvoittoja, niin sitten tehdään hyvää Reumaliiton hyväksi, eikä jotka tekevät erittäin tärkeää työtä. Ja 20 euroa on tuossa nyt mittarissa. Kukahan se olisi seuraava soittaja, joka keksisi, missä eläimessä on 3 A-kirjainta? Vaikenee koko ajan. Missähän eläimessä voisi olla 3 A-kirjainta? Tosiaan noita
sää on ollut aika ihmeellinen täällä Suomessa, että en muista minä talvena olisi ollut tälleen, että tosiaan niin kuin päiväseltään on hirveästi pakkasta ja sitten mennäänkin taas plussalle ja sitten tulee taas pakkasta ja näin poispäin. Se on kyllä aika erikoista, mutta hyvin tästä talvesta on selvitty. Ja niin kuin sanoin, kevättä kohti ollaan menossa, ei enää tarvitse montaa kuukautta lumisateita katsoa, kun aurinko rupeaa paistelemaan ja lämmintä tulee. Mutta mennään vielä tätä talvea ja pipot tiukasti päässä. Joo, täällä on tosiaan tietovisailu käynnissä, missä on 3 A-kirjainta. Missähän eläimessä olisi 3 A-kirjainta? Heti kun tiedät, niin ei muuta kuin soita tuohon alla olevaan numeroon, niin saatat päästä tähän lähetykseen ja sitten kerrot minulle vaan, missä on 3 A-kirjainta. Missä eläimessä löytyy 3 A-kirjainta? Mietipäs, tähän voisi vaikka katsoa googlettaa tai katsoa jostain. Kyllä niitä on. Kyllä semmoinen eläin on, missä on 3 A-kirjainta. Ja tosiaan hyväntekeväisyys on Reumaliitto, eli sinne ohjataan varoja. Eli he tekevät erittäin tärkeää työtä. Tiistai on hyväntekeväisyyspäivä, niin kuin takaan aina sanoo. Hei, meillä on seuraava arvaustanut henkilön paikalla. Hei, kuka soittaa? Tatu. No terve, mitä sinne kuuluu? No ei mitään kuin vettä. No niin, vettähän se nyt on. Näin se on. No niin, joko olet keksinyt eläimen, missä on 3 A-kirjainta? No harakka. Harakka. Niin. Katoppas vaan. Harakka. Näinhän se menee. Hyvä. Toi oli hyvä keksintö. Aivan mahtava. Sinne meni 20 euroa. Onneksi olkoon. Näin se löytyi. Hyvä. Oli hieno veto. Näin on. Harakka huttua keittää, niin kuin pienenä aina tuli laulettua. Miksei vähän vanhempanakin. Kaipa sitä huttua tulee keitettyä vähän vanhempanakin. Näin jo, mutta niin onneksi olkoon sinne. 20 euroa lähti sinne taas ja sitten ei muuta kuin jatketaan. Missähän eläimessä olisi 3 A-kirjainta? Nyt vaan sitten reippaasti puhelin käteen ja soittelemaan ja katsotaan. Katsotaan, miten tämä nyt tästä sitten lähtee. Eli, ahaa, meillä onkin seuraava arvaustanut henkilö paikalla. Hei, kuka soittaa? No, Pirjo täällä taas. Terve taas, Pirjo. No, sä oot nopea. No niin, sitten kuule. Nyt jännityksellä 3 A-kirjainta. Mikä eläin? Sanotaan vaikkapa laama. Laama. Aivan oikein. Onneksi olkoon sinne Pirjolle. Mahtavaa. Harakka ja laama. Onneksi olkoon. Näin sieltä tulee. Kyllä, sieltä löytyy niitä. Jännää. Te ootte kyllä nopeita. Ajattele. Onneksi olkoon vaan. Elikkä vielä. Soittamalla tuohon alla olevaan numeroon saatat päästä tähän lähetykseen. Ja jos on nipotkaseen, niin kerrot minulle. Aha, nyt tulikin. No niin, nyt kuulkaa, tuleekin muutos. Laitamme tuonne pilkut. Voitteko kuvitella? Näin se vaan vaihtuu. 3 T. Ja potti hyppää 50. 3 A-kirjainta. Siellä on, nyt kuule, A-t muuttu ääksi. 3 A-kirjainta. Nyt ei olekaan niin kauhean helppoa, mutta potti onkin jo 50. Elikkä, mikähän eläin voisi olla, missä on 3 A-kirjainta? Nyt sit jänskättää. Sehän muuttui kuin heittämällä tämä. A-ta siellä löytyi, mutta sitten kun läväytettiin äät sinne paikalle, niin nyt pitäisi löytyä 3 A-kirjainta. Mikä semmoinen eläin voisi olla, jos on 3 A-kirjainta? Kerroinkin jo, että soittamalla tuohon alla olevaan numeroon saatat päästä tähän lähetykseen ja sitten kerrot vaan minulle oikein vastauksen, missä on 3 A-kirjainta, niin sitten 50 euroa on sun. Tai sitten arpajaisvoitto, joka kerrotaan heti puheluyhteydessä. Ja niitä on 20 000 kappaletta, valtava määrä tuosta alareunasta. Voit katella sitten, että mitä kaikkea siellä on. Ja aika monessa paikkaa, kun on tuossa kysellyt, niin sataa vettä. Välillä lunta, välillä vettä ja apua. Mitenköhän liukkaaks toi keli oikein sitten oikein tästä vielä napsaa, kun oikein menee tätä aikaa eteenpäin. En tiedä, tuleeko oikein pääkallokelit, kun noin muuttuu tuo sää koko ajan. Näin, mutta nyt sitten tosiaan eläintä, 3 A-kirjainta. Mikä eläin voisi olla, missä on 3 A-kirjainta? Ja 100 euroa, naps, se nousee. Nyt ei ole niin helppoa, nyt nousi summa. 100 euroa. Hoho, ja sieltä aplodit, 100 euroa, se on jo
iso summa. Nyt kannattaa miettiä. Kato vaikka vähän googleta tai jotain. 3 ääkirjaa, että löytyisikö sillä? Minä, joo, kyllä mä taian tietää. En ole ihan varma. Mutta ei muuta kuin sieltä vaan tietäjät soittaa. Näin, minä odottelen teidän soittaa. Elikkä eläintä haetaan, missä on 3 ääkirjainta. Ja sitten soittamalla numeroon 0600-02000 saatat päästä tähän lähetykseen. Ja sitten jos se on niin oikein potkaisee ja oot tässä lähetyksessä, niin kerrot minulle vaan eläimen, missä on 3 ääkirjainta. Ja 100 € on sinun. Hyvä raha. Todella hyvä raha. Ja tuossa on noita arpajaisvoittoja. Niitä on 20 000 kappaletta lähestulkoon. Ja niitä on valtava määrä. Te voitte katsoa tuosta. Niitä löytyy kyllä sieltä niin kuin ihan huru mykkä. Tuossa meneekin kun toi kodin tekstiilipaketti. Siellä on hienoja. Ai 100 € voi kun saisikin tuommoisen. Powerpark-rannekkeita. Siellä on ihan oikeasti. Pääsee Powerparkin kesällä. Ja aivan ihana paikka. Reppu ja lippis arvoltaan 80. Todella, se on niin kuin todella arvokas tuo reppu ja lippis. Siellä on mun mielestä lukeeko sinne Finland tai Finna, muistaakseni tuossa lippiksessä. Huiveja on siellä valtava määrä, 4000 kappaletta. Nyt tarvitaan huiveja, kun tuulikin puhaltaa. Eilen oli aina kauhea myrsky. Sitten hyvä terveys. Sehän on nimittäin oikein tärkeä asia. Ja nyt tammikuussa onkin porukka ruvennut varmaan aika moni huolehtii tuosta terveydestä kevättä kohti. Vielä on aikaa sinne kesään, kun on uimakausi ja muuta, niin kannattaa vähän katsoa sitä, että mitä siihen suuhunsa laittaa ja vähän liikkua. Mennä eteenpäin. Tietokilpailuohjeet tuli siinä, eli tuosta alaneuvosta näet koko ajan, missä mennään. Nyt napsatkin 200. Huhhuh. Tää ei olekaan niitä helpoimmasta päästä. Nyt minä vaan odottelen sitä, että kukahan se on teistä, joka sitten sen voiton vie. Ai, 200 €, se on jo paljon, se on paljon. Me mennään kivasti eteenpäin. Mulla on tänään jaettu valtavasti euroja, tossa on ihan valtavasti. Elikkä te olette tienneet tosi hyvin. Siinä oli noita A-alkuisia, elikkä 2 oli 1 A ja siitä tuli antilopi ja arosusi. Sitten olikin 2 A, ahma ja orava ja sitten ja apina. Ja sitten 3 A, harakka ja laava. Mut sitten yhtäkkiä tulikin noi ääpilkut. Elikkä nyt etsitään eläintä, missä on 3 ääpilkkua. Niin mikähän semmonen saattaisi olla? Mietipäs tarkkaan. Mietitään yhdessä, mikä se voisi olla. Heti jos tiedät, niin soitat tuohon alla olevaan numeroon. Ja sitten jos se on, niin potkaisee, niin pääset kertomaan minulle oikein vastauksen. Ja muista aina, että yksi puhelu on yksi arpa. Elikkä näillä mennään. Tämä kaikki on sulle mahdollista. Ja joka tapauksessa tehdään hyvää Reumaliiton hyväksi. Näillä mennään. Joo, tänään tosiaan on tiistai ja 23.1. ja nimipäivää viettävät Eini, Enna ja Enni. Onneksi olkoon. Ja onneksi olkoon tähän mennessä kaikille voittajille, jotka ovat jo lisänneet omaa saldoa. Täällä on monta tuttua jo soittanut tänään ja ai, kyllä se on hieno jakaa noita. Kaikki on ollut oikeita vastauksia, ei yhtään väärää vastausta. Ja nyt vaan sitten soittelemaan. 200 € on jo potissa. Vähän vettä pitää ottaa, että ääni oikein luistaa. Joo, tuossa viikonloppuna tuli oltua yhdessä konserttikiertueella juontamassa ja mentiin ympäri Suomea. Ja taas lähdetään torstaina, niin ne säänvaihtelut näkyy siinä oikein kunnolla, että kun mentiin autolla aina 100 kilometriä, niin yhdessä saattoi olla 14 astetta, sitten olikin 20, sitten 25, sitten taas tippui ja näin. Eli että se heilu kyllä ympäri Suomea niin kuin noin toi. Ja nyt ollaan sitten täällä pääkaupunkiseudulla niin kuin plussan puolella. Ja varmaan aika monessa muussakin kaupungissa, mutta ainakin täällä pääkaupunkiseudulla, kun tulin tänne, niin plussan puolella oltiin. Mutta mennäänpä itse tuohon kilpailuun. Eli tosiaan eläintä haetaan, 3 ääntä. Mikähän semmoinen eläin voisi olla? Nyt vaan sitten reippaasti soittelemaan, jos tiedät. Ja 200 € jo potissa, se on hyvä raha se. 200 €, mahtavaa. Ja sitten tosiaan arpajaisvoiton, se saa heti tietää puheluyhteydessä. Ja sehän napsahtaa siitä, kun manulle illallinen. Ja sieltä sitten saattaa tulla vaikka minkälaista lahjaa. Kun niitä on 20 000 kappaletta, niin siellä on valtava määrä kaikkea arpajaisvoittoa. Ja hei, pannaan 300.
Hei, 300 ollaan. Mahtavaa. Ei muuta kuin siellä kuulkaa. Ei ole edes tuntaroista mennyt ja 300 euroa jo potissa. 3 ääntä. Mikä se voisi olla? 3 ääntä. Mikähän eläin, jos olisi 3 ääntä? Tiedätkö? Olisiko se? Olisiko sulla tietoa? Voit vähän kysellä kavereilta tai joltain. 3 ääntä. Ja heti kun tiedät, niin vaan soittain tuohon numeroon. Joo, tässä on nyt säästä puhuttu aika paljon ja vaikka mitä on tässä tullut höpöteltyä. Mutta nyt minä vaan odottelen teidän soittoa. Siis eläintä haetaan, missä on 3 ääkirjainta. Oletko se sinä, joka tiedät, missä on 3 ääkirjainta? Ei ole mitään kauhean helppoa. 300 euroa, se on aika iso raha jo. Se tuossa vilkkuu mukavasti, se 300 euroa. Jollekinhan se on tuossa odottelemassa. Elikkä vaan soittamaan sitten tuohon numeroon. Ja tosiaan arpajaisvoittoja siellä on. Sä voit katsoa tuosta alareunasta, niitä on valtava määrä. Ja sitten oikein haaveilla, että minäpä haluan tuommoisen. Niin se ei kuinka ollakaan. Se saattaa napsahtaa sinulle sitten. Ja kun se kerrotaan heti puheluyhteydessä, niin sitten ei tarvitse edes odotella, vaan sinne se napsahtaa sitten. Ja niitä on muuten jaettu hirvittävä määrä. Eli nyt vaan sitten odotellaan sinun soittoa tänne. Ja tietokilpailukysymys on tosiaan sellainen, eli eläintä haetaan, missä on 3 ääkirjainta. Ja tosiaan soittamaan tuohon alla olevaan numeroon saatat päästä tähän lähetykseen ja kerrot minulle vaan oikein vastauksen ja 300 euroa on sinun. Tai sitten arpajaisvoitot, jotka kerrotaan heti puheluyhteydessä. Eli aika helppo. Ja sitten tietysti, jos nämä kumpikaan ei onnistu, niin sitten kumminkin tehdään hyvää reumaliito hyväksi. Täällä minä odottelen innokkaana teidän soittoa alkuvaikeuksista ja teknisistä ongelmista selvittiin. Ja nyt ollaan täällä ihan 300 euron pinnassa kiinni. Nyt vaan jännitellään täällä, että kukahan se on se seuraava soittaja. Eläimiähän sitten löytyy Suomesta vaikka minkälaisia, ja tässä on tullut hyviä vastauksia silloin, kun Aat oli, niin toi antilooppikin erittäin hyviä. Kaikki noi on ollut erittäin hyviä vastauksia. Nyt sitten yritetään odottaa sitä erittäin hyvää vastausta tuolle 3 ääkirjaimelle, että mikä eläin se voisi olla, missä on 3 ääkirjainta. Mietitään ihan yhdessä. Mikähän se voisi olla? Ja tosiaan voi kysyä kavereilta tai käyttää vähän, kun meillähän ei ole mitään semmoisia sääntöjä, ettei saa katsoa mistään, niin voi katsoa vähän niin kuin netistä ja voi katsoa, jos on jotain eläinkirjoja ja näin pois mietis, missä voisi olla 3 ääkirjainta. Ja taas nostetaan 350. Nyt on hyvät on summat, kuulkaa. Siellä on 350. Mahtavaa. Ei nyt mietipäs, missä on eläimessä, on 3 ääkirjainta. Mikähän semmoinen eläin voisi olla? Joo, kyllä siitä tulee vähän mullekin tuonne mieleen, mutta kyllä mä odotan, että sieltä se oikeus vastaus kohta tulla tupsahtaa. Näin on. Joo, tässä on ollut tosiaan niin kuin alkuviikkoa mennään, eli tiistaissa ollaan ja vielä on tässä taapertamista tuonne perjantaihin. Perjantai on aina hieno päivä, kun sitten viikonloppuna useimmilla on vapaata ja saa viettää oikein vapaata. Ja oikein, kun jokainen voi tehdä mitä haluaa, voi katsoa elokuvia, voi mennä ulos kävelemään ja tekee kaikkea. Osa on tietysti töissä, niin kuin minäkin olen tuonne maaliskuun alkuun, niin minä olen viikonloput aina tuolla reissussa. Yhdessä kiertoilla, missä on tosiaan Marion Rungle, Alaveen, Markku Aro ja Kai Hyttinen, ja ne on mennyt tosi hyvin, siis ihan valtavasti porukkaa ja ihania nostalgisia kappaleita, niin siellä on kiva olla mukana. Kaikki kappaleet, mitkä he esittävät, niin on kaikki on tuttuja. Ihan mahtava porukka muutenkin. Näin, mutta nyt ollaan täällä studiolla ihan paikallaan ja odotetaan teidän puhelua. Mikähän eläin se voisi olla, missä on 3 ääkirjainta? Mietipäs. €350 on iso raha. Se olisi minullekin iso raha, kun on ollut tullut muutettua tässä ja voin sanoa, että yksi rankimpia muuttoja, että sitä aina yleensä luulee, että kylläpä ne äkkiä ne tavarat kerää ja seuraavassa paikassa laittaa, mutta eipä se niin ollutkaan. Kyllä se aina löytyi sitä tavaraa sieltä vanhasta paikasta ja
uuden paikka, niin kyllä se nyt rupeaa olemaan niin kuin kohilla. Että kyllä on kiva olla uudessakin asunnossa, mutta kyllä siinä oli hommansakin. Elikkä jos on vaan mahdollisuus pysyä paikallaan, niin en kyllä muuta vähän aikaa. En ihan varmasti. Näin. Mutta mennään tuohon kilpailuun. Elikkä eläintä haetaan, missä on 3 ääkirjainta. Ja tosiaan ne ekaksi oli A-kirjaimia ja niistä tulikin antilooppi, aronsusi, ahma, orava, apina, harakka ja laama. Lisäten niitä A-kirjaimia tietysti. Ja potti on 400. Näin se vaan nousee, kuulkaa. Huhuu, 400. Nyt mietipäs, missä eläimissä on 3 ääkirjainta. Huhuu, ihanaa. 400 on hyvä raha. Voi tiistaille niin hyvä raha. Todella hyvä raha. Näin se on. Se on kuin palkkapäivä oottas. Niin, 400 €. Oh, se on kyllä paljon. Näin. Elikkä mikähän eläin se on? Ä. 3 ääkirjainta. Missä eläimessä on 3 ääkirjainta? Mietipäs. Kyllä se sieltä tulee, kun oikein mietit. Niin ihan varmasti. Tuossa puhuin just viikonloppuvietosta ja ajai, kun noita arpajaisvoittoja, jos saisi jonkun kylpylälahjakortin tai hotellilahjakortin, niin avot, se olisi kiva lähteä jonnekin pikkusen leputtelemaan tuota. Ja ei olisi mitään muuta kuin itselle sitä aikaa, niin voi hyvänen aika, se olisi tosi hieno. Ja sitten tuollahan on niin kuin se pääpalkinto 20 000 €. Herranjesta, semmoinen. Sillä kuulee ostaisi ihan niitä näitä. Apple-tuotepaketti 5 000 €. Valtava arvokas. Mökkilomahimos, villahimo. Olen käynyt siellä. Ja no aivan mahtava paikka. Siis kerta kaikkea on porealtaat ja on kuulkaa karaokehuoneet ja kaikkia. Mikäs siellä olisi viikko viettää? Ruokalahjakortti 500 € on muuten pikkusen olisi mellevä tuommoinen ruokalahjakortti. Ja Vuokati Aateli, siellä on nyt rinteet parhaimmillaan. Nyt oi, ihana paikka. Ja keittiötarvikesetti. Ja muistakaa, näitä arpajaisvoittoja on 20 000 kappaletta, niitä on valtavasti. Siinähän tuli se kylpylälahjakortti Järvisydämme. Aivan makea paikka, siis ihan huippu. Ja vello, hengitysharjoituslaite, todella tärkeä tällä hetkellä, kun on flunssaa ja muuta, niin ihan suomalainen innovaatio, mielettömän hyvä laite. Meidän kauppalahjakortti 200 €. Tässä ollaan nyt menty 3 varttia ja me ollaan valtavasti jaettu jo euroja ja nyt on jo 400 € tuolla. Mikä eläin, missä on 3 ääkirjainta? Mikä semmoinen voisi olla? Mietipäs. Löytyykö sitten puhelin käteen ja soittamalla numeroon 0600 02000 saatat päästä tähän lähetykseen ja sitten kun kerrot oikein vastauksen, niin onnihan se potkaisee ja 400 € on sinun. Niin. Tai sitten siinä samassa yhteydessä arpajaisvoittokin voi napsahtaa, eli se kerrotaan heti siinä puheluyhteydessä. Ja jos nämä kummatkaan ei toimi, niin sitten kumminkin tehdään hyvää Reumaliiton hyväksi, jotka tekevät erittäin tärkeitä työtä. Näin se on. Yksinkertaista. Ja muista aina, yksi puhelu on yksi arpa. Eli kaikki tämä on sinulle mahdollista. Yhdellä soitolla. Nyt sit 400 on aika hyvä. On todella hyvä. Ai. Mikä eläin? 3 ääkirjainta. Löytyykö sellaista eläintä? Nostetaan 4,5. Aha! Nyt tulee, kuulkaa. Raa ovista ja ikkunoista. Nyt vaan teidän täytyy tietää oikea vastaus, niin sitten päästään eteenpäin. Näin. 4,5. Se on kyllä jo paljon. Se on todella paljon. Nyt vaan sitten tänne soittoja. Niin minä sitten innokkaana otan soittoja vastaan teiltä sieltä. Mikähän eläin se voisi olla? Mietipäs. 3 äätä. Ekaksi oli aat, ne oli aika helppoja, mutta kyllä siinäkin 3 aassa joutui jo vähän pinnistelemään, mutta silti ei tullut yhtään väärää vastausta. Nyt on 3 äätä ja 450 on hyvä summa tuolla. Mikähän se mahtaisi olla? Mietipäs tarkkaan. 450. Mitähän kaikkea sitä 450 tekisi? Vaikka ja mitä. Sillähän saa vaikka ja mitä. Ja se on iso summa rahaa. Ja kun sinun täytyy tietää vain eläin, missä on 3 ääkirjainta, niin mikähän semmoinen eläin voisi olla? Mietis tarkkaan.
joo, tässä on nyt käyty säätä läpi ja sitten on käyty vähän viikonloppumietteitä ja näin poispäin. Kaikkea kivaa sitä, että viikonloppuun voiskin ajatella 450. Voi voi, sillähän pääsisi vaikka ulkomaille. Kyllä, sinne lämpimään. Ei tarvitsisi näitä säävaihteluita, mutta kai siinä ulkomaillakin jotain säävaihteluita nyt tällä hetkellä on. En ole kyllä hirveästi seurannut. Mutta tosiaan soittamalla tuohon numeroon 0600 02000 saatat päästä tähän lähetykseen. Ja sitten kerrot minulle vaan oikein vastauksen. 3 ääkirjainta, mikä eläin on, missä on 3 ääkirjainta. Kyllä teistä varmaan moni jo sen tietää. Otetaan tuossa taas vähän vettä. Voitehisia, voitehisia. Kulkee tuo ääni vähän paremmin, kun tässä höpöttelee koko ajan. Kyllä se äkkiä rupeaa kurkkua kuimaamaan, kun täällä höpöttelee. Ja tosiaan, arpajaisvoittaja, tuossa on noin... Ohjeet tulee ja sitten arpajaisvoittoja. Eli voit katsoa ihan tuosta alareunasta, että minkälaisia arpajaisvoittoja siellä oikein on. Joo, pitkästä aikaa kiva olla täällä. Janne on tuossa. Jannelle terveisiä sinne kotiin ja pikaista paranemista. Ja nyt nostetaankin 500. Ha! Tämä on viimeinen tarjous, 500 euroa. Nyt se tuli se viimeinen tarjous, 500 euroa. Mikä eläin? 3 ääkirjainta. Tämä on viimeinen tarjous. Te tiedätte, että tämä ennen me ei päästä sitten seuraavaan. Mulla on tuolla jo seuraava odottamassa, kun saadaan tämä läpi. Nyt niitä soittoja pitäisi saada, että tiedetään sitten, kuka se voittaja on, joka hoksaa sen, missä on 3 ääkirjainta. Nyt täällä ollaankin jo loppua hivellään. Viimeinen tarjous. Se tarkoittaa aina sitä, että aikaa ei ole ihan hirveästi enää. Ei todellakaan. Siellä jo rommut pärisee. 500 euroa on iso raha, todella iso raha. Mikä eläin? 3 ääkirjainta. Mikähän eläin se voisi olla? Sun ei tarvitse muuta kuin soittaa tuohon numeroon ja sitten sen onnen täytyy vähän napsastaa, että pääset tähän lähetykseen. Sitten kerrot vaan oikein vastauksen ja minä sen tuohon kirjaan sitten ja ei kun 500 euroa on sinun. Nyt vaan, jännitys tiivistyy. Ai että, tää on aina semmonen jännityksen paikka. Kuka ton ison summan saa? Sitä minä odottelen, että kuka teistä sen saa? Eläintä haetaan. Missä on 3 ääkirjainta? Mikähän se voisi olla? Mietipäs tarkkaan. Me tosiaan aloitettiin A-kirjaimilla. Ja yhdellä A:lla siitä tuli antiloppi, arosusi, ahma ja... Ei kun ahma, antiloppi ja arosusi. Sitten 2 A:ta, niin ahma, orava ja apina. Ja sitten 3 A:ta, niin oli harakka ja laama. Ja sitten yhtäkkiä mä napsasin sinne nuo ääpilkut. Ja sitten olikin. Sitten odotetaankin. 500 euroa on noussut jo hinta. Tämä on viimeinen tarjous. Ja jos sä satut tietää, mikä se on, niin sitten ei muuta kuin soita tuohon numeroon. Niin se onni sua potkaisee ja pääset tähän lähetykseen ja kerrot minulle se oikein vastauksen. Niin, ja sitten vielä noin arpajaisvoitot, kun ne kerrotaan heti puheluyhteydessä. Niitä on 20 000 kappaletta ja niitä on lähtenyt paljon. Eli kannattaa ihan oikeasti nyt osallistua. Nyt ei melkein tunteroinen tässä kohtaa mennyt, ei vielä, mutta mulla on jaettu valtavasti nyt euroja. Ja nyt toi 500 kyllä sen pitäisi nyt jonkun verran herättää intoa soittamaan ihan oikeasti. Missä eläimessä on 3 ääkirjainta? Mikä se eläin saattaisi olla? Heti jos tiedät, niin soita tuohon numeroon ja minä lähetän tältä onnea sinulle, että pääset tähän lähetykseen. Ja sitten vaan kerrot sen oikein vastauksen. Sieltä se napsahtaa. 500 euroa. Huh, se on vapaa. Mitähän kaikkea sitä vielä 100 eurolla tekisi? No joo, sillä pääsee jo reissuun. Voisi reissata Suomessa, voi reissata jopa ulkomailla. Tai sitten jos kodin tarvikkeita tarvii, niin kuin minä huomasin tuossa muuton yhteydessä, niin niitä tarvii. Voi hyvänen aika, niitä tarvii. Aina joku jäi johonkin ja näin poispäin. 500 euroa on kukaan hyvä raha. Ja nyt tarvitsee tietää vaan eläin, missä on 3 ääkirjainta. Niin mikähän semmoinen eläin on? Tiedätkö? Jännitys tiivistyy. Heti jos tiedät, niin sitten ei muuta kuin numeroa kehiin ja sitten soittelemaan. Näin.
Toivottavasti olette muuten selvinneet flunssalta, kun tätä flunssaa on niin kauheasti liikkeellä. Niin onhan täällä jollakin teistä muuten, olikaan nyt en muista henkilön ihan nimeä, mutta että oli flunssasta selviytymässä. Ne on ollut hirveän pitkiä, monta viikkoa kestänyt. Toivotaan, että teille ei se flunssa tulisi. Lääkitkää itseenne hyvin, että pääsette tästä talviflunssasta. Se on nimittäin pitkä. Ja nyt on sitten viimeinen mahdollisuus. Siis täällä on tosiaan tietokilpailun menossa, missä kysytään eläintä, 3 ääkirjainta, 500 €. Viimeinen mahdollisuus, tiedät, että tämä on aika lopussa. Eli nyt sitten vaan kerro minulle eläin, missä on 3 ääkirjainta. Ja nyt minä odottelen. Tämä on viimeinen mahdollisuus. Nyt kaikki sykkii täällä. Ihan oikeasti. Nyt jännitys tiivistyy. Kuka vie tämän päivän isoimman potin? Ensimmäisen isoimman potin. Jännityksellä odotan. Eläin. Missä on 3 ääkirjainta? Haetaan eläintä. Tiedätkö sinä? Ja heti kun tiedät, niin soita tuohon numeroon. 0600 02000. Ja sitten jos se on, niin potkaisee, niin pääset tähän lähetykseen. Ja 500 € on sinun, kun oikea vastaus lävähtää tuohon tiskiin. Niin, näin sanotaan tälleen rempsakkaasti. 500 € olisi tuossa tarjolla. Se on iso raha, ihan valtava iso raha. Ja tuossa voit tosiaan katsella noita arpajaisvoittoja, niitä on se valtava. Me ollaan niitä tuossa lueteltukin, mutta niitä on valtava määrä ja ne kerrotaan sulle heti puheluyhteydessä. Ja sitten jos tietysti nämä ei nyt ihan natsaa, niin sitten Reumaliiton hyväksi menee varoja. Eli tekevät erittäin tärkeitä työtä. Tänään on hyvän tekeväisyys tiistai. Eli nyt vaan minä odottelen sinun puheluasi. 500 €. Tänne on valtava määrä jo tullutkin. Täällä on niinku ihan valtava määrä. Nyt vaan odotetaan tätä. Tätä, missä on nämä 3 €. Näitä näin. Hihihihi. Noni, nyt sieltä soittelemaan. Kyllä te tiedätte, missä on 3 ääntä. Ei se ihan vaikeeta ole. Kyllä siellä varmasti löytyy semmoinen. Mutta ei tämä helppoakaan ole, kun 500 € on tuolla potissa. Jännityksellä odotan. 500 € tiistaina. Ai, se teki syvää toi 500 €. Voi että. Voi, viimeinen mahdollisuus. Se tarkoittaa sitä, että aikaa ei ole enää hukattavaksi. Ei todellakaan. Me ollaan jo ensimmäinen tunteroinen kohta käyty läpi. Ja sitten kun me saadaan tämä kilpailu ohi, niin tuleekin uusi kilpailu. Taas vähän vaihtuu tämä meininki täällä. Nyt on eläinaihe, niin mikähän se seuraava sitten on? Sitä sitten mietitään, kun sen aika tulee. Mutta nyt, mikä eläin? 3 ääkirjainta. Mikä semmoinen eläin voisi olla? Tiedätkö sinä sen? Nyt mä haluaisin sun soittavan tänne, että 500 € olisi sinun. Ja kaikki toimii, puhelut toimii, äänet toimii, kaikki kunnossa vain sinua varten. Soita tuohon numeroon, niin me odotetaan sitä oikeaa vastausta. 3 ääkirjainta. Mikähän se voisi olla? 3 ääkirjainta. Mikähän eläin se voisi olla? Apujakaan me ei tähän varmasti saada, että täytyy ihan vaan katsotte ja Googlesta tai jostain ja miettiä, mikä eläin voisi olla sellainen, missä on ne 3 ääkirjainta. Heti kun tiedät, niin soita tuohon numeroon. Ja sitten tosiaan saatat päästä tähän lähetykseen. Ja jos pääset tänne lähetykseen, niin sitten kerrot minulle vaan oikean vastauksen. Ja minä luovutan tuon 500 € sinulle. Tietokilpailu päättyy. Nyt ei ole enää aikaa. Nyt pitää nopeasti toimia. Nyt sinä, joka tiedät ton. 500 € on ihan näin lähellä. Näin lähellä. Nyt odotetaan. Tietokilpailu päättyy. Eli tiedätte, että aikaa ei ole enää hukattavaksi. 500 €. Kenelle minä saan jakaa tuon 500 €? Minä niin jännityksellä odotan sitä. Nyt vaan puhelimet pir ja soittelemaan. Minä jännityksellä odotan sitä puhelua. Mä otan tämän jo valmiiksi. Niin, nyt odotellaan. Olisi se niin hieno jakaa se 500 €. Tämän päivän suurin potti. Kuka sen teistä vie? Soita tuohon numeroon. Eläintä siis haetaan, missä on 3 ääkirjainta. Mikähän semmoinen eläin voisi olla?
joko sulla on tieto. Tämä tietokilpailu päättyy. Ja nyt tulee kello. 3, 2, 1 ja lähti liikkeelle nyt. Noin, se kun minua usko tuo kello. Nyt ollaan lopussa, nyt jännitys tiivistyy. 3 äänikirjaa, mikä eläin, soita tuolle. Kello käy, viimeistä viedään, 500 € on. Kuka saa 500 €? Kuka teistä on se tämän päivän isoimman potin viedä tähän mennessä? Paljonhan niitä on jaettukin. Kello käy koko ajan. Mikä eläin? 3 ää. Tiedätkö sinä oikein vastauksen? Ihan tuota pikaa mennään alle minuutin. Nyt pidä kiirettä. Soita tuohon alla olevaan numeroon, niin saat päästä tähän lähetykseen. Ja viedä mukana sitten 500 €. Sinua minä täällä odottelen. Oletko se sinä? Soita tuohon numeroon. Nolla 600, 02 000. Kohta mennään alle minuutin. Tietokilpailu päättyy ihan kohta. 500 € on joukkoon. Minä odotan sinua. Ja nyt lähettiin alle minuutin. Nyt mennään ja lujaa loppua kohti. Nyt pidä kiirettä prim ja soittelemaan tänne. Minä odotan sinua. Jännitys tiivistyy, kuka saa 500 €. Ai ai tiistaille. Hyvä raha. Todella hyvä raha. Huhu. Noin. 500 €. Mikä eläin? 3 ääkirjainta. Missä on 3 ääkirjainta? Missä? Sinä, joka tiedät, soita nyt. Nyt sulla on hyvä mahdollisuus. Tietokilpailu päättyy. Kohta mennään alle 30 minuuttia. Ihan kohta. Kohta ollaan alle 30 minuutin. Ja nyt näin. Näin mennään loppua kohti. Tarvitsee tietää vain eläimen, missä on 3 ääkirjainta. Ja 500 € sun. 500 €. Soita tuohon numeroon. Tietokilpailu päättyy ihan tuota pikaa. Jännityksellä odotan. Kuka teistä saa tuon 500 €? Tiistai. Ihana tiistai. Voi että. Siellä se kuule hurisuttelee tuo kello niin kauheita vauhtia, että ei oikein pää pysy edes mukana. Mutta tosiaan eläintä haetaan. Missä on 3 ääkirjainta? Mikähän semmoinen eläin voisi olla? Nyt mennään jo alle 30 minuuttia. Huhhuh, nyt rupeaa jännittää. Kuka voittaa tämän päivän isoimman potin tähän mennessä? Eläin. 3 ääkirjainta. Oletko se sinä? Kohta ollaan ihan lopussa. Ihan lopussa. Kerkeet vielä soittaa, kun aikaa on vähän. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja 0. Ei, no niin. Se jää nyt, se pyörittelee tossa ihan. Se on meni sekaisin tuo jo meidän kello. Siellä se pyörittelee. Sinne lähti kello. Näin on. 500 €. Kuka teistä? Minulla on täällä jo tussi valmiina. Nyt mua jännittää. Kuka teistä voittaa? Soita vielä kerkeet ihan nopsaa. Kokeile, jos vielä kerkeet soittaa. 500 € voi olla sinun. Tänään ei ole yhtään väärää vastausta. Ja mä toivon sen oikein vastauksen tulevan ihan kohta. Sinua täällä odotellaan. Tule. Tänne näin. Soittaa. Soittaa ja voittaa. Näin se on. Mikä on 3 ääkirjainta? Mikä eläin? Sinä, joka tiedät, nyt vaan soittamaan. Aika kuluu. Me ollaan tunteroinen tässä mennyt. Tietokilpailu päättyy. Kellot on nollilla. Kaikki on nollilla. Nyt jännitetään. Tulis. Mahtavaa. Hei, meillä on arvan ostanut henkilö paikalla. Hei, kuka soittaa? Täällä on Anne Jämijärveltä. No hei, moi. Mitä kuuluu?
No ihan hyvä kuuluu. Kiva, kiva. Kun siellä on toipilaana sängyn leikkauksen jälkeen makooni. Oi, oi, toivottavasti on jo paremmalla puolella. No ei oikein ole paremmalla puolella, mutta kyllä tietysti mennään jollain lailla. No voi, ei muuta kuin jos tämä 500 euroa vähän lämmittäisi siellä ja pääsisi vähän nopeammin. Niin, kyllä olisi kyllä lämmittää vähän. Ihana. Kerrotko mulle sitten eläimen, missä olisi 3 ääkirjainta? Näätä. Näätä. Mahtavaa. Näätä. Onneksi olkoon ja oikein pikaista paranemista sinne. Ihanaa. Onneksi olkoon kovasti. Näin me saatiin eläinaihe tästä nyt sitten. Ja 500 euroa lähti sinne. Ja tosiaan toivottavasti... Aha, nyt ne ei annakaan mun ottaa tätä pois. Mä olisin jo työntänyt tonne. Mitäs nyt tapahtuu sitten? Mitäs haluat? Aha, haluavat vielä jatkaa. Vielä on yksi eläin, eli ei se vaan näin kuule. Yksi 500 lähti ja toinen napsattaa. Eli tätä jatketaan. Minä ajattelin jo vaihtaa sen, kun minä ajattelin, että tämän päivän isoin potti on minäkin vähän tämmöinen näin. Mutta onneksi mulla on tuolla fiksut aivot tuolla toisella puolella ja he kertovat, että vielä on yksi eläin, mikä tähän mahtuisi. Mikähän se on? 3 äätä. Minä olin jo valmis vaihtamaan. Mutta ei muuta kuin jatketaan sitten. 500 euroa, mikä siinä on jakaessa? 500 euroa. Ihanaa. Ihanaa, että saadaan jakaa toinenkin 500. Ja mikä siinä? Eläin, missä on 3 äätä. Näätä tuli täällä. Näätä, äätä, näätä, äätä. Aika hauska. Joo. Nyt sitten haetaan vaan sitten seuraavaa eläintä, missä on 3. 3 äätä. Mikähän semmoinen voisi olla? Tämähän on teille hyvä, että ei vaan jatkettiin, koska 500 euroa on tuolla vielä potissa. Ai, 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 ai. On hienoa. Kiva, kiva. Nyt saadaan jakaa toinenkin. Nyt minä odottelen sitten sitä puhelua, että mikä se voisi olla. Vielä löytyy kulma toinen eläin, missä on 3 ääntä. Mikähän se voisi olla? Tiedättekö työ? Tiedättekö työ, mikä se voisi olla? Ihanaa, että saadaan jatkaa tätä samaa kilpailua. Saadaan toi toinenkin 500 tuosta vielä heitettyä sinne. Pum vaan, jos se löytyy se 3 ää. Mikähän ää se voisi olla? Ää. Mikähän se voisi olla? 600, hoho, nyt nousee, kuulkaa, potti nousee, ihan mahtavaa. Tämän päivän isoin potti, 600 euroa. 3 äätä. Missä? Missä on 3 äätä? Mietipäs tarkkaan. Mietitään, missä eläimessä voisi olla 3 äätä. Mietitään oikein tarkkaan. 600 euroa, se on jo iso raha. Todella iso raha. Nyt kannattaa soittaa. Nimittäin soittamalla tuohon numeroon 0600 02000 saatat tosiaan päästä tänne lähetykseen, jos onni potkaisee. Ja kerrot minulle, missä on 3 äätä. Ja kun se on oikein, niin 600 euroa on sinun. Tai sitten arpajaisvoitto. Ne kerrotaan sulle heti puheluyhteydessä. Ja niitä on 20 000 kappaletta. Ja tuosta alareunasta näet, mitä kaiken maailman ihania arpajaisvoittoja siellä on. Me ollaan lueteltukin niitä tänään jo aika paljon. Ja sä näet niitä koko ajan ja voit haaveilla siitä jonkun oman vaikka kylpylän, loman järvi sydämeen tai vellon tai sitten vuokati aatelin tai powerparkin paketin. Reppu ja lippiski on siellä ja se on nimittäin Finn taitaa lukea tuossa lippiä, Suomi nousuun. Näin se on. Oletteko käynyt äänestämässä? Se on kyllä hyvä. Se on kyllä hyvä. Katsotaan nyt, että kuka pressaksi tulee. Jotain pieniä aavistuksia jo on, mutta käykää ihmeessä äänestämässä. Näin, mutta mennään sitten tähän kilpailuun. Eläin. Mikä eläin? 3 ääntä. Niin kuin nythän on ennakkoäänestys ja sitten sunnuntaina taisi olla sitten niin kuin oikein, mutta kumminkin käykää ihmeessä äänestys. Eläintä haetaan, 3 ääkirjainta, mikähän eläin se voisi olla, 600 euroa. Hei haloo, meillä on 600 euroa tuolla mittarissa. Se on iso raha. Voi että, se on tämän päivän isoin raha. Jo 500 jo jaettiin tuolta ja nyt 600. Harvoin se kuulkaa jatkuu, mutta kyllä sieltä vielä yksi eläin löytyy, missä on 3 ääntä. Mikä se voisi olla? Minä kyllä jonkun saattaisin tietää. Yhden tietäisin, mutta eikä siitä muuta olekaan kuin se yksi.
600 euroa. Mikähän se mahtaisi olla? Tänään siis on tiistai ja 23.1. Ja nimipäiviä viettävät Eine, Eini, Enna ja Enni. Onneksi olkoon. Ja onneksi olkoon muuten kaikille voittajille. Mm. On paljon voittajia. Yhtään väärää. Tämä on niin suora rivi, niin oikea suora rivi, että oikein ihmetyttää. Yleensä aina joku väärin, mutta ei. Tänään on kaikki ollut ihan oikeita. 600 euroa. Me ollaan nyt menty jo yli tunnin ja nyt jo potissa toinen iso potti, eli 600 euroa. Ootko sinä, joka tiedät sen? Ja nostetaan 6,5. Kova. Nyt on kova. Nyt on tiistaiksi, kuulkaa, kovat summat. 650. Mitähän kaikkea kivaa sillä 6,5 saalla tekisi? No aivan mitä vaan. Sillä pääsee jo ihan mihin vaan. Tai ostaa vaikka... Ai ai, minä haaveilen uudesta pesukoneesta. Mm. Mutta eipä tuo raha minulle tule. Teillehän se tulee. Elikkä nyt vaan sitten miettimään, mikä eläin on, missä on 3 ääkirjainta. Tähän rupeaa jännittää tosi paljon. 6,5 tai jo iso summa. Löytyisiköhän meillä henkilö, joka tietäisi vielä yhden eläimen, missä on 3 ääkirjainta. Minähän sen jonnekin tuonne sitten kirjoitan, kun sinne tänne alas ei enää mahu. Täällä ei ole enää tilaakaan. Pitäisi kuulakärkikynällä kirjoitella, mutta kun ei sellaista ole, niin minä tempasen sen sitten tuohon sivuun heti, kun joku tietää, niin laitan sen oikein nätisti. Nätisti tuohon sivuun sitten sen isoimman summan oikein vastauksen. 3 ääkirjainta. 650. Se on kukaan niin iso raha jo. Tänä päivänä, että ei mitään. Ja mä tosiaan toivon, että teistä joku tietäisi. Nyt vaan sitten odotellaan. Olisikohan teillä tietoa? Elikkä nythän me ollaan sitten aloiteltu sillä aalla. Ja sieltä tulikin antilioppi, arussi, ahma, orava, apina, harakka, laama. Ja sitten 700. Ei ole todellista. 700 euroa. Se on paljon. Huhhuh. Tää vaan nousee tää summa. Hei, ihan oikeesti. Ja 3 ääkirjainen. Yksi ainut eläin tarvittaisi. Ja mikähän se yksi eläin sitten voisi olla? Mietitään sitten yhdessä. Mietitään se oikein tarkkaan. Löytyisikö 700 euroa? Se on iso raha jo. Todella iso. Ja tästä samasta kilpailusta, minä jo ajattelin, että kohta kilpailut vaihtuu, niin ei. Täällä on vielä yksi. Käydään tää ihan loppuun, se viimeinen eläin. 3 ääkirjainta pitää vielä löytyä. Niin sitten, mutta löytyykö se? Ja 700 euroa. Onko sulla tietoa, mikä eläin se voisi olla? Jos sulla on tietoa, niin vaan soittain tuohon numeroon, niin saatat päästä tähän lähetykseen. Ja sitten, jos se onni potkaisee, niin sitten kerrot minulle vaan se oikein vastauksen, missä on 3 ääkirjainta. Ja 700 euroa on sinun. Näin helppo. Tai sitten arpajaisvoitto. Ne kerrotaan heti puheluyhteydessä ja tuosta alareunasta näetkin, mitä kaikkea siellä on. 20 000 kappaletta. Tai sitten tehdään hyvää reumaliiton hyväksi. Tässä ne on. Kaikki yhdellä puhelulla. Eli yksi soitto on yksi arpa. Helppoa. Mutta ei varmaan ole kauhean helppoa miettiä sitä viimeistä eläintä, mikä se voisi olla. Mietipäs mitä eläimiä meillä on. Kotieläimiä on ja mitäs muita on. Onko hyönteisiä ja lintuja ja mitähän kaikkea niitä voisi olla. Tuolla onkin niin kuin ollut harakka ainakin linnuista ja orava. Oravoja on näkynyt tänä vuonna aika paljon. Apina en ole nähnyt moneen vuoteen. Niin, näin kerran tuolla Espanjassa. Ei painanut mitään, semmoinen oikein kevyt apina olisi. Laama ja näätä ja ahma ja arosusen on niitä aalkusia. Näätähän oli hyvä vastaus, tosi hyvä vastaus, 3 ää, mutta toinen löytyy vielä. Mikähän semmoinen eläin voisi olla? 700 euroa, sillähän tekee ihan mitä vaan. Se on jo niin iso raha, että hoksat pois. Niin, yksi eläin siellä on vielä, missä on 3 ääntä. Ää. Mikähän se on? Ää. Niin, ää. Kyllä se sieltä löytyy. 3 ääntä. Joo. Tai sitten nappaa tuon orpajaisvoito, jos se sattuu sinulle napsahtamaan.
Tai sitten tehdään vaan hyvää reumaliiton hyväksi. Mutta toi 700, kyllä se tänään vielä joku napsasee ihan varmasti. Joo, tässä mennään eteenpäin. Tän jälkeen onkin sitten pyykkivuoro. Täältä kun pääsee, niin sitten ruvetaan pesee pyykkiä. Niin se vaan. Normaali elämä napsahtaa heti näin studion jälkeen. Sitä on pestävä pyykkiä ja katsottava vähän, että on kaikki kunnossa siellä kotosallakin. Mutta vielä meillä on hetki aikaa tässä yhdessä, eli 3 ääkirjainta. Mikähän eläin se mahtaisi olla? Yksi eläin sieltä puuttuu. 700 €. Nyt kannattaa soittaa tuohon numeroon. Nyt on nimittäin tiistaisumma kohillaan. 700 €. Se on kuulkaa tiistaiksi hieno raha. Ihan oikeesti. Paljon. 700 € lahjakortilla tekee melkein mitä vaan. Sillä hän saa kodin tarvikkeita, sillä saa matkaa, sillä saa ruokaa. Kyllähän sillä löytää vaikka minkälaista käyttöä. 700 olisi niin hieno yllätys. Näin. Oletkohan se sinä, joka sen tietää? Mua oikein järskättää. Mua ihan oikeasti järskättää. Miten mua pidetään nyt jännityksessä täällä niin kovaa, ettei aloitettukaan uutta peliä, vaan että mennään tällä vielä sitä yhtä eläintä haetaan, niin tämä jännitys täällä vähän tiivistyy. 700 on kyllä todella iso raha. Nyt tuli ehkä oikein niin kuin semmoinen ajatuskatko, mietin tässä, että mikähän eläin se voitaisiin olla. Tiedätkö sinä sen? Jos tiedät, niin vaan soittaa tuohon numeroon. Sulla on vielä hyviä aikaa soittaa tuohon numeroon. Eli 700 € lahjakortti olisi tuossa nyt tarjolla ja se on valtava iso. Mikä eläin? 3 ääntä. Siellä meni nyt villahimo. Lahjakorttia, se on tosiaan viikon. Se on ihan valtava, ihana mökki. Tai huvilahan sitä on. Siellä on iso poreallas ja sitten siellä on karaoke, semmoinen oikea huone ja valtavasti makuutiloja. Ja ihana, siis kerta kaikkiaan ihanalla paikalla. Ja voi, sinne olisi kiva mennä viikoksi. Vuokati Aateli on tuolla ihana paikka. Hyvin ihana näin talvella, miksei kesälläkin. Keittiötarvikesetti, niitä tarvitaan aina. Pitäisi aina saada niitä oikein semmosia niin kunnon veitsiä. Järvisydämen kyllypylälahjakortti, ihana. Siellä on kanssa tullut käytyä. Vello löytyy kotoa, se on hengitys ja auttaa unenlaatuun ja hengitykseen. Meidän kauppalahjakortti 200 €, olisi kyllä vellevä. 700 € vetäisi tosta ja sitten vetäisi vielä ton lahjakortin. Joo, mutta kuulkaa. Mutta tosiaan tietokilpailukysymys on tämä, eli haetaan eläintä, missä on nämä 3 ääkirjainta. Näätähän sieltä jo löytyy, mutta siellä on toinen. Älkää vaan sanonko näätä enää uudestaan, vaan 3 ääkirjainta. Mikähän semmonen voisi olla? Nostetaan vielä 7,5. No nyt on kuulkaa summat kohillaan. Tiedät sä oikein vastauksen? Nyt mä haluaisin sen voittajan. Ai että, aika kuluu. Minäpäs katson paljon. Oohan meillä vielä vähän aikaa, mutta kumminkin aika kuluu koko ajan. 7,5 on iso summa, todella iso summa. Onko sulla tietoa? 3 ääntä. Mikähän eläin se voisi olla? Ää on siinä harvinainen kirjain. Niin onkohan sitä missään muualla kuin Suomessa? 3 ääntä. Mikä eläin? Nyt jänskättää. Kyllä 7,5 on tosi kova raha. Täytyy oikein vettä ottaa. Kyllä sitä jänskättää teidän puolesta nyt niin kovasti, että huhhuh. Voi. Minä täällä odottelen jännityksellä teidän soittoa, että kukahan se on teistä, joka tämän 750 € vie. Ja soittamalla tosiaan tuohon numeroon 0600 02000. Saatat päästä tähän lähetykseen ja jos onni potkaisee, niin kerrot minulle oikein vastauksen, missä on 3 ääkirjainta ja voitto on sinun. 750 € on sinun.
tai sitten arpajaisvoitto, joka kerrotaan heti puhelun yhteydessä. Ja niitä on noin 20 000 kappaletta ja tuossa alareunassahan niitä tuossa tupsahtelee, eli voit katsella sieltä, että mitä voittoja siellä on. Tai sitten jos mikään näistä ei natsaa, niin sitten Reumaliiton hyväksi menee varoja. Eli Reumaliitto tekee erittäin, erittäin tärkeää työtä. Tänään on siis hyvän tekeväisyys tiistai. Mutta nyt on tosiaan potissa 750 ja 3 ään eläintä haetaan. Mikä se voisi olla? Heti kun tiedät, niin soita tuohon alla olevaan numeroon. Ja sitten yksi onnekas tänne pääsee sitten kertoa ja sitten viedään 750 ihan mieluusti. Annan sen sinulle. Näin on. Ai kun 800. No niin, kato, painetaan taas. 800. Nyt on kovat piipussa, nyt on kovat piipussa. Nyt kannattaa, tiedätkö, ihan oikeasti. Ota pari rentoasento ja ota puhelin käteen ja paina tuo numero ja soita tähän numeroon. Ja sitten toivotaan pikkusen onnea ja sitten 3 ään eläin. Ai ai, sinä jos tiedät sen 3 ään eläimen, niin ahaa, sinne lähtee 800 €. Voi että mä niin onnea toivotan teille, jotka joka viet on 800 €. Aivan loista. Tuossa alareunassa on noin ohjeet, että nyt jos tulet vasta paikalle, niin sitten ohjeita voit lukea tuossa. Mutta nyt on isot potissa. 800 € iso potti. Ja ensimmäistä kilpailua käydään edelleen läpi, eli 3 ään eläintä etsitään. Mehän aloitettiin silleen, että meillä oli vain 1 A, ja sitten oli antiloppi ja arosusi. Ja sitten oli 2 A:ta, ahma ja orava. Ja sitten ja apina. Ja sitten 3 A:ta, harakka ja laama. Ja sitten pamahtikin nuo ääpilkut tuonne, kuulkaa, naps, naps vaan. Ja sitten tuli näätä. Ja nyt kun soitatte, missä on 3 ääntä, niin älkää sanoko tätä näätää, koska tää on täällä. Se on joku toinen eläin, mutta ei niitä montaa ole. Pitäisi 1 olla vielä. Ja 800 € se on iso raha. Todella iso raha. Täällä ihan jännitys tiivistyy, niin kuin oi oi. Rupee tulee lämminkin täällä. Ihan sen takia.